täytyy näin ensimmäiseksi mainostaa tietysti, että täällä on mukana tänään ystävämme Sauli Suomalainen, original drummer of Valtari. Hän istuu ja laulaa. Palalei, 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 palaleipä. Maksaa 50. Palalei, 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 palaleipä. Maksaa 5 markkaa. Kauheinta tässä maailmas on, kun vatsaa kivistää ja nälkä on mahdoton. Taskussa yhtäkään lanttia nää, kun vatsa repee, jos ei kotsa leipää. Palalei, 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 palaleipää. Maksaa 50. Vielä kerran ja la la la, la la la, la la la, la la la. See how it'll be to run, it feels like
Siinä vähän tulevaisuuden saari. Progression! Inspiration, the dress will open the door. It makes no difference.
difference if you're black or white. If you a boy or a girl. It's the music's pumping, it'll give you life. You are the superstar. Yes, that's what you are, so come on about. Whoa. Let your body groove to the music. Hey, hey, hey. Marlon Brando, Jimmy Jean, on the cover of a magazine. Grace Kelly, Paul Jean, picture of your beauty queen. Gene Kelly, Fred Astaire, Ginger Rogers, dance of air. Red style, Bill Grace, Rita Hayworth, Kate Good Grace, Lauren Cobb, Melania too, Betty Jenworth. We love you, ladies with an attitude. Fellas stuck in the mood. Don't just stand there, let's get to it. Spike the balls, there's nothing to it. Bam, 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 bam. Loistava soundi. Atmosphere! Go!
Angel, Angelin tytöt, nyt vedetään So Fine, sitten kaikki kypälä hyppimään, tavalla tai toisella. Yeah.
Nää kiitoksia taas tästä päivästä. Se oli toinen Aedai. Se oli Valtari. Kiitoksia. No mihinkin. Me mennään sisälle takaisin tanssimaan. Nähdään taas. Hei hei. Mennään vielä katsomaan loput.